Niin, nyt alkoi tämä 24 kauden ensimmäinen Itämeren melonta. Eli Pohjanmerellähän tässä on maaliskuussa melottu, mutta lähdettiin tuosta Pleikilästä Kustavista tähän suojelusaaristoon, nyt tähän Sexviilarin saaristoon, tähän Kustavin Kihdin reunalle. Ja olisi haaveissa käydä tuolla Brändön pohjoispuolen saaristossa Ahvenanmaan puolella, mutta pitää varmaan ootella tässä jonkun aikaa nyt tuota tuulen tyyntymistä ja sitten vielä ylittää tuo Kihti. Mennään nyt tuohon Kihdin ulkoreunalle. Katsotaan miten tämä keli kehittyy. No niin, nyt lähdettiin Kihtiä ylittämään, kun tuuli tyyntyi. Ja ollaan tässä Brändön pohjoispuolen Jurmon ja Brändön Jurmon pohjoispuolella, eli ihan tässä Selkämeren reunalla. Ja nyt ylitetään tästä Katanpää eteläpuolelta tänne Brändön pohjoispuolen saaristoon, missä on tarkoitus nyt sitten yöpyä. Väylä on tyhjä. Tässähän niinku 2 laivaväylää periaatteessa ristee. Aika hiljainen väylä tää on, mutta aiempina vuosina nyt ainakin kerran on Finnlinesin nähnyt tässä menevän kohti pohjoista. Olisiko ollut Uuteen Kaupunkiin tai en osaa sanoa. Mutta ei ole mitenkään hirveän vilkas tämä Kihdin väylä, ainakaan silloin ollut, kun me täällä aiemmin on oltu. 10 metrin väylä näyttää olevan, että kyllähän tässä ihan oikealla laivalla pääsee. Nyt on väylä tyhjä molempiin suuntiin. Kajakeille ihan sopiva. Siinä on melko ilmava teltan paikka nyt, että ei ole itsestään seisovaa telttaa, niin piti laittaa se kivillä tuohon hillepäri, mutta kyllä se nyt tämmöisellä heikolla tuulella siinä yön pyssyy. Komia keli. Mukava täällä olla. Työt unohtuu äkkiä. Lähdettiin viimeisenä aamuna tästä liikenteeseen. Oltiin 2 yötä samassa saaressa ja eilen käytiin tässä Brändön pohjoisessa saaristossa kierros tuosta perusleiristä. Jäi tämä kamera pois, niin jäi sitten eiliseltä päivältä tuo melonta kuvaaminen kokonaan, mutta eipä siinä nyt kovin kummosta, kun se on tämmöistä samanlaista saaristoa, matalaa saaristoa. Ei siitä mitään kovin ihmeellistä saa kuvattua, että se siinä nyt ei hirveästi menettänytkään. Se tunnelman täällä paikalla tietää, mutta ei siitä niin kuin kameralle saa muuta kuin merta ja matalia saaria, mutta onhan täällä mahtava tunnelma. Ja täällä kelepaa. Päädyttiin vielä tässä kiertämään tuo eessä näkyvä Katanpää tuolta pohjoisen puolelta, että mennään sieltä kautta Pleikilään, kun keli on näin mukava. Eli tultiin nyt vähän tämmönen kaari tässä, olisi voitu tulla tästä suoraan Kihdin yli, suoraan tuohon Katanpään niemeen, mutta siinä on 2 risteävää laivaväylää ja ei ole edes lippuja näissä kajakeissa ja semmoista, vaikka se nyt ei mikään vilkas tuo väylä ole, niin jotenkin siinä kuitenkin, siinä on vähän niinku ihmeissään tuolla keskellä sitten, jos yhtäkkiä pitääkin ruveta arpomaan, että mihin suuntaan tässä lähtisi, jos sitä liikennettä isommin tulee. Se on tuosta kapealta kohdalta aina helppo ylittää.
tämmönen rauhallinen väylä nyt tietysti. Mennessähän me mentiin tästä suoraan, eikä ollut mitään ongelmia. Sitten kyllä melkein saman tien tuli pohjoisen suunnasta laiva, kun oli päästy yli. Mutta nyt tällä lailla. Taidanpa lopettaa nyt sitten tähän tämän kuvaamisen ja lähdetään välillä työhommiin ja sitten taas seuraaville reissuille. Eihän tässä ole kesä vasta kuin alussa.